Hetket nää taas eilisen karkaan, huomista vielä en tavoitakaan. Kuin lapsi mä tuun ja tarvitsen aikaa, osaan kyllä tulla vaan en jäädä ollenkaan. Katsoa saan elämä suoraan, se parastaan antaa tai satuttaa. Vain haapuillen saan mä katseeni nostaa. Epävarmakin nyt kiittää uskaltaa. Mihin muuallekaan täältä kulkisinkaan, siksi uudestaan taas luokses palaan. Missä muuallakaan kaipaus päättyä saa, tästä suostuisin luopumaan. Sinulta saan rohkeuden elää, rohkeuden tunnustaa heikkouteni. Uskoa saan sun nimesi vielä, siihen nimen ainut toivoni mun jää. Mihin muuallekaan täältä kulkisinkaan,
nousta vielä kaikki seisomaan ylös ja lauletaan yhdessä. Tämä on laulu sydämeni. Ylistän Herraa ainaisesti. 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 On valtava, kun kerran on perillä kotona. Tulee mieleen, muista kuka sitä kertoi, oliko se edesmennyt Jouko Neulanen, kun sitten hän kertoi erästä pelastusarmeijan vanhasta patriarkasta, joka oli sen julmetuisen rumpusa takana. Nuoriso ei ikinä nähnytkään semmoisia. Mutta ennen muinoin pelastusarmeijalla oli sellaiset hirveät rummut, missä joku veti voimallisesti sitten, niin yksi sitten siinä riemuitsi siitä, että kerran kotona, kun se todisti. Se hiihkasi sieltä rumpusottakaan. Tee töitä ensin. No niin, meillä on vielä töitä tehtävänä tässä. Ja siksikään emme ehkä ole vielä perillä. Tuossa ensimmäisellä tunnilla käsiteltiin sellaista aihetta, että vanhan testamentin todistus Jeesuksesta, ja varmaan se tuli selväksi, että se oli aivan vastaan sanomatonta. Nyt lähden käsittelemään Uuden testamentin todistusta, joka on eräällä tavalla hiukan erilainen. Nimittäin Jeesus sanoi täällä tällä lailla, kun juutalaiset kysyivät, että Johannes 10 ja 24 sen loppuosa, jos sinä olet Kristus, niin sano se meille suoraan. Nyt on siis sanasta kysymys. Jeesus vastasi heille, minä olen sanonut sen teille. Okei, sana siis oli jo tullut. Ja te ette usko. Ne teot, jotka minä teen Isäni nimessä, ne todistavat minusta. Ja Uudessa testamentissa ei ole enää kysymys vain sanan todistuksesta, vaan on sanan ja tekojen ikään kuin yhteisestä todistuksesta. Jeesus viittasi useinkin juuri siihen, että tulisi, jos ette usko muuten, uskokaa edes tekojen tähden. Eikö niin? Ja tähän uuden liiton sanomaan nivoutuu erittäin vahvasti juuri teot. Ja sitten jos ei usko, niin Jeesus sanoi näin täällä Johannes 15 ja 22, jos minä en olisi tullut ja puhunut heille, ei heillä olisi syntiä, mutta nyt heillä ei ole millä syntiänsä puolustaisivat. Ja sitten vastaavasti heti perään, jos minä en olisi tehnyt heidän keskuudessaan niitä tekoja, joita ei kukaan muu ole tehnyt, ei heillä olisi syntiä. Toisin sanoen on
kahdelta taholta tuleva todistus. On sanan todistus ja on Kristuksen tekojen todistus. Ja kyllä tämä sama yhäkin pitää paikkansa. On sanan todistus ja on Jeesuksen tekojen todistus. Ja siitä mä tänään tässä haluan jotain sanoa. Herran sanassa tietenkin itsessään on jo voimaa, niin kuin viime tunnillakin taikka kokouksessa kävi selvästi ilmi, niin kuin siellä sanotaan, että sana rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Siis se sana siitä. Ei ainoastaan se, mitä Jeesus teki, vaan se sana siitä asiasta, mitä Jeesus teki ristillä. Jos siinä on Jumalan voima. Paavali meni ihan niin pitkälle, että hän sanoi toisessa luvussa, että minä olin päättänyt olla teidän tykönänne tuntematta mitään muuta paitsi Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiin naulittuna. Ja mitä siitä seurasi? Jae 4. Minun puheeni ja saarnani ei ollut kiehtovia viisauden sanoja. Ei, koska se oli sana rististä, joka on hullutus. Ei ollut kiehtovia viisauden sanoja, vaan hengen ja voiman osoittamista. Jumalan henki tykkää, voisiko sanoa, aina yhdistyä sellaiseen saarnaan ja sellaiseen puheeseen, mikä korottaa Jeesuksen ristin työtä Golgatalla. Siihen Jumalan henki haluaa yhtyä. Ja sen puolesta Jumalan henki haluaa todistaa niin, että on sanan ja tekojen todistus voimassa yhtä aikaa. Hebrealaiskirjeen 4. luvussa on tuo tutumpi kohta, joka osoittaa, että itse sanassakin on jo voimaa. Sillä siellä sanotaan Hebrealaisten 4.12, sillä Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka, tunkee lävitse, kunnes se erottaa sielun ja hengen nivelet ja ytimet ja on sydämen ajatusten ja aivoitusten tuomitsija. Jumalan sana on sellainen, joka käy läpi sinne ihmisen sisäiseen maailmaan asti. Ja mitä se tekee? Se erottaa sielun ja hengen. Se on sellainen asia, että tässä hengellisyydessäkin voi olla, että se on sielullista. Ikään kuin vaikkapa joko tunteeseen perustuvaa. Jotkuthan tulee kokouksiin senkin takia ihan, että olisi semmoinen fiilis, että täällä on niin kuin hyvä fiilis. Ymmärrättekö? Minä en siitä yhtään piittaa, onko mulla hyvä fiilis tai ei, kunhan Jumala toimii. Sen minä haluan nähdä, että Jumala toimii. No eihän se pahaa, jos on hyvä fiiliskin, mutta se erottaa sen sielullisen ja sitten sen todella oikeasti hengellisen. Ja hengellisessä Jumala aina toimii. Nivelet ja ytimet. Tuossa oli puhetta vähän tuolla pihalla, että on ydinasioita. Ja sitten on, voisiko sanoa, näitä nivelasioita. Ja jos me keskitymme niihin nivelasioihin, jotka on niin kuin tällaisia, sanotaan, avustavia asioita evankeliumissa, niin silloin jää ytimet kokonaan huomiotta. Meidän pitää tuoda kumpaakin esiin. Niin kuin jo edellisellä tunnilla sanoin, evankeliumissa pitää olla evankeliumin mukainen tasapaino. Minä olen pitänyt paljon Israel-tilaisuuksia, koska olen entinen Israelin työntekijä. Niin jos mä joka kerta saarnaisin teille Israelista, niin tämä seurakunta kasvaisi täysin kieroon. Se on nivelasia.
ydinasia on risti, ylösnousemus, Jumalan voiman ilmestyminen. Kiitos Jumalalle. Se on sitä ydintä. Nykyään on sellainenkin muotia, että kauheasti tuodaan esiin tällaisia, miten mä nyt sanoisin, antakaa nyt anteeksi, että mä oon tällainen törppö, mutta Alavudella ne sanoi mulle, että sä sovit tänne hyvin, tänne Pohjanmaalle, kun sä oot niin kuin mekin, et puhuu aika halkinaisesti. Niin jos tuodaan kauheasti tällaista psykologista puolta esiin, ja sillä on oma paikkansa, mutta se ei ole ydinasiaa. Se on siellä nivelissä oleva asiaa. Eikä se, jos sitä vaan kuunnellaan, niin se ei vie eteenpäin. Eikä ole, voisiko sanoa, mitenkään erikoisempi todistus meidän Herrastamme. Eikö niin? Okei. Mä oon vaan pannut merkille, että jos pidetään kursseja, jotka on tämän asian ympärillä, niin niihin tulee paljon nykyään väkeä tällaisiin psykologisiin kursseihin, mutta sitten jos vaikkapa on, että pysytään tässä ytimessä, niin se on vähäisempää se osanotto. Ikävä kyllä. Sitten se kylväjävertaus itsessään, mä en lue sitä, mutta te olette sen varmaan muistatte, siementä tippui 4 maaperään. Eikö niin? Tien oheen linnut tuli ja söi. Sitten kallioperä ei tarkoita sitä, että oli paljon kallio, vaan siellä yksi evankeliumi sanookin, että ei ollut paljon maata. Eli Israelissahan tämä geografia on sen kaltainen, että sade on huuhtonut enimmät mullat sinne laaksoihin, koska se on vuoristoiden alue. Ja sitten siellä huipuilla on aina hyvin ohuesti maata. Ja ei sen takia siellä viljelläkään yleensä mitään, vaan kaikki viljelykset on siellä alavissa maissa, että vettä tulisi. No nyt sitten ne, jotka oli siellä vähämaisessa maaperässä, niin ne kyllä nousi oraalle. Eli jotain tapahtui. Mutta kun ei ollut juurta, ei siihen mahtunut menemään kallion läpi juurta, niin ne helteen tullen ne kuivuivat pois. Mutta kuitenkin siemenessä oli voimaa. Ja orjan tappurajutut, muistatte myöskin, ne nousivat oikein komeastikin, ne kasvit, mutta orjantappurat sitten tukahduttivat sen ja minua pelottaa monta kertaa, että kun ei itselle kävisi samalla tavalla, että tässä vauhti heikkenisi tässä uskoelämässä, että usko hiipuisi hissun kissun, kun se on salakavalaa, jos se sana hissun kissun. No sitten oli se maaperä, josta kantoi hedelmää. Ja nyt ideana on se, että Jeesus sanoi, että se siemen on sana. Se on Jumalan sana, on se siemen. Ja siinä siemenessä itsessään oli sitä voimaa. Niin, että se kasvi nousi oraalle ja sitten varrelle ja vielä kantoi hedelmääkin. Maaperästä riippui, mitä se pystyi tekemään, ja sitä maaperä kuvaa meidän sydämemme asenteita. Minkälainen asenne meillä on Jumalaa ja hänen sanansa kohtaan. Jos mä nyt puhun niistä orjantappuroista, että jos, niin kuin siellä sanotaan, maallisiin on heidän mielensä, niin kun sana kuitenkin sanoo, etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin sitten kaikki muu kyllä tulee siinä sivussa. Niin jos sitten etsii jotain muuta enemmän ja Jeesus ei olekaan enää ykkönen ja Jumalan sana ei ole keskeisin ja määräävä tekijä elämässämme, niin kyllä se on orjantappuroissa se siemen silloin. Ei auta kylmät pyyhkeikään.
Siis sanassa on itsessään voimaa. Mutta sitten mä palaan siihen, että mikä on Uuden testamentin todistus Jeesuksesta sanan ja tekojen perusteella. Suurin todistus sanan ja tekojen voimasta, siis Jeesuksen tekojen voimasta, on toki uudesti syntyminen. Kyllähän sekin on outoa, että on saarnamiehiäkin, jotka ajattelee, että ihmisiä voi uudesti synnyttää ilman Jumalan sanaa. Kun kuitenkin Pietari sanoo, 1 Pietari 1:23, te, jotka olette uudesti syntyneet, ette katoavasta, vaan katoamattomasta siemenestä Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. Voi evankelistaa, joka ei julista sanaa. Siinä on silloin huono mahdollisuus ihmisten uudesti syntyä ylhäältä. Tulee mieleeni, kun olin työhuoneessani jotain tietokoneen äärellä ja vaimoni sitten kuunteli olohuoneessa jotain YouTubesta vissiinkin, jotain saarnaa ja se oli englanninkielinen saarna, mä kuulin ja mikä ihme, valtava voima on siinä julistuksessa, kuka siellä puhuu? Mun oli pakko mennä kysymään, kuka siellä oikein puhuu? Sanaa se julisti voimakkaasti. Billy Graham. Aikanaan mä olin konferenssissa, jossa oli helluntalaiset, vapaakirkolliset, baptistit ja metodistit ja taisi olla kirkollisiakin mukana. Niin ne sanoi silloin siellä, että Billy Graham on niitä viimeisiä evankelistoja, jotka saarnaa nimenomaan sanaa. Se tietenkin oli liioiteltu sanonta, mutta jotain sinne päin. Ajatelkaa, kun baptisteilla oli kesäjuhlat Kokkolassa ja siellä sitten oli semmoinen katsaus, mitä ne baptistit on ollut. Ihan pari kuvaelmaa siitä meni. Ja sitten lopuksi näytettiin 30 sekkaa Billy Grahamin saarnaa. Niin 3 ihmistä halusi heti antaa elämänsä Jeesukselle. Mä muistan Tönjälän Pentin, kun se oli ollut Vancouverissa ja oli ollut Grahamin kokouksessa. Ja Pentti kertoi, että se saarnasi siitä kohtaa, että älkää eksykö, eivät ne ja ne peri Jumalan valtakuntaa. Ja nyt olisi syytä tehdä parannus ja antaa elämänsä Jeesukselle. Noin lyhyesti sanoen, niin Pentti itki, kun se sanoi, että satoja ihmisiä valu alttarille itkien syntejänsä. Sanassa oli voimaa. No nyt sitten uudesti syntyminen, se siis tapahtuu sanan kautta, mutta yhdessä Pyhän Hengen tekona, niin kuin siellä Jeesuskin sanoi sen Johanneksen evankeliumissa. Ja mitä mä nyt haluan sanoa kohta, että millä tavalla se on se todistus, valtava todistus. Täällä sanotaan, että mikä lihasta syntynyt on liha, mikä hengestä syntynyt on henki. Teidän täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Uudesti syntyminen, jos sellainen todella tapahtuu. Ensinnäkin se on välttämätön ihmisille itselleen sielun pelastukseksi. Mutta kuinka monille jonkun tutun tai läheisen uudesti syntyminen ollut väkevä todistus Jeesuksesta? Jopa niin, että ei ole tarvinnut niin kauheasti mennä puhumaankaan. Tulee mieleen yksikin kaveri, se oli sähkömies tuolla Tampereella ja sitten työkaverit oli semmoista, miten mä nyt sanoisin, vasemman laidan ateisteja. Niin
sitten ne kuitenkin sanoi sille veljelle, kun ne oli katsellut vähän aikaa sitä, että mitä se usko on, ja sitten ne antoi tunnustuksen. Kyllä meidän nyt täytyy sanoa, että oot sä, Lauri, pikkasen muuttunut. Ei ylpeys antanut periksi antaa isompia pisteitä siitä, mutta kuitenkin, että on tapahtunut jotakin todellakin. Ja tämä on valtava asia, jos ihmisiä alkaa uudesti syntymään, niin se on valtava todistus tälle maailmalle, jos ihmiset on aidosti uudesti syntyneitä ylhäältä, koska silloin jotain muuttuu. Mä muistan, kun mä olin armeijassa aika vanhana, kun oli opiskelujen tähden kaikki lykkäykset käytetty, ja mä olin sitten kirjurina siellä, ja siellä usein oli uskovat kirjureina, ja yksi luutnantti siellä sitten, joka oli ollut patteri vääpelinäkin ja noin, siis jonka alaisia kirjurit oli, niin se sanoi mulle näin, että ihan jumalaton mies siis, kirjaimellisesti. Sanoi, että kyllä mun se täytyy sanoa, että niissä uskovissa kirjureissa, ketä mulla on ollut, niin niillä on joku salaperäinen ja selittämätön rauha. Kyllä se todisti sille miehelle sekin asia. Totta kai me tarvitaan sanallista todistamista, koska se on se siemen. Mutta ne Herran teot tukee sitä ja todistaa niin kuin yhtä pitävästi sen sanan kanssa. Mutta sitten voi olla niin, että mä nyt kerron tämänkin, niin yksi ihminen itse kertoi sen, että se oli vähän niin kuin silleen, mä en tiedä oliko se uudesti syntynyt vaiko eikö, mutta kuitenkin uskovien kirjoissa. Ja sitten hänen pomonsa oli kahvihuoneessaan heidän työntekijöiden kanssa alkanut juttelemaan, sitä oli toimistotyötä, että olisi kiva kerran tavata joku oikein tosi uskovainen ihminen ja jutella sellaisen kanssa. Niin sitten tämäkin henkilö, hän ilmoittautui, että no, mäkin uskossa. Niin, mun mä tarkoitin tosi uskovainen. Se oli aika kolkko juttu, eikö ollut? Kuulkaa, kun ihminen selkeästi uudesti syntyy, tottahan se voi olla, että se sitten pakittaa myöhemmin ja joutuu sinne orjantappura kristityksi. Tai ettei kasva juurta. Mutta ainakin siinä, kun se alkaa, niin kyllä se on Jumalan tekoa, kuulkaa. Siinä Jumala toimii. Se on ihmeellistä. Saarnamiehenä, kuulkaa, kun ihmisiä tulee esiin ja sitten rukoilee niiden puolesta, ja ne saattaa tulla hyvin sellaisista olosuhteista, että ajattelee, että ei, hyvät pojat, ei tästä tule mitään. Että miten tuo voi pelastua? Ja silti pelastuu. Sillä se on Jumalan teko. Uudesti syntyminen on Jumalan teko. Ja silloin, kun on paljon Jumalan tekoja, liikkuu vaikka Lapuallakin pitkin työpaikoilla ja joka paikassa, niin aina se on jonkunlainen soihtu. Mutta erityisesti se on silloin siinä ympäristössä, missä se ihminen on ennen ollut jumalattomana. Niin sitten ne näkee, että on tässä, ne sanoo niin kuin sille sähkärillekin, että no, täytyy myöntää, oot sä pikkaisen muuttunut. Toinen alue on se, että Raamattu kertoo meille lukuisia tapauksia uudelleen ja uudelleen, kuinka hän kohtasi sairaita ihmisiä ja paransi niitä.
kyllä se muuten, kun Jeesus paransi niitä sairaita, on mielenkiintoista, niin kuin edellisellä tunnilla sanoin, että valitsi määrätyt, erityisesti määrätyt sairaudet. Ja mä mietin, miksi. Ja sitten se selvisi mulle. Miksi sokea täytyy saada näkössä? Mitä siinä tapahtuu? Silloin oli yleisintä, että sokeus johtui onko se trakooma vai mikä se on. Ja siellä oli peruuttamattomasti silmissä jotain tuhoutunut. Mitä tarvittiin? Uusi luominen. Kun kaikissa näissä sairauksissa, jos nyt rampakin on rampa oikeasti, niin tarvitaan uusi luominen. Ja Jumala on luoja. Kiitos Herralle. Mä en tiedä mitä tapahtui, mä palaan sinne armeija-aikoihin vieläkin. Silloin mä olin palavalla paikalla, niin on hyvä palata siihen. Niin mulle oli, se on pitkä story, enkä kerro sitä siksi, mutta oli nimitetty epävirallisesti sen linnakkeen papiksi. Niin, että mä pidin aina kaikki iltahartaudet. Tulin verskat päällä, sotilaan virsikirja oli heitetty nurkkaan. Siitä ei enää laulettu. Mulla oli kitara mukana ja temppasin pari hyvää laulua. Ennen elin synnissä, tuskassa ja vaivassa ja muita näitä tämmöisiä. Ja jätkät kuunteli hievahtamatta. Sitten kävi kerran niin, että siinä pieni helluntai-seurakunta piti myöskin niille henkilökunnan lapsille pyhäkoulua. Ja mäkin vähän osallistuin, hyvin vähän kylläkin, kun mä olin melkein aina pyhät lomilla. Ja sitten oli päättäjäiset ja se oli keittäjän poika, semmoinen Matti. Ja kuulkaa, mä näin, että kun oli tämmöinen kynnys, niin Matti täytyi nostaa sen yli. Ja se oli ennen ollut kova vipeltäjä. Se ei pystynyt, kun tälleen hiihtämällä menee. Ja mulle tuli ihan valtava rukouksen henki, että Herra, sun täytyy parantaa tuo Matti. Ja sitten oli väliajalla kahvitkin, ja ajatelkaa, Wallström ymmärtää, kun mä sanoin, että oli niin kova rukouksen henki, että Rahkonen ei mennyt edes kahville, vaan meni rukoilemaan. Oho, niin. Kyllä. Ja sitten päätin, että no nyt julkisesti ilmoitan, että me rukoillaan. Siellä oli kaikki eri sorttista everstistä aina kessuihin asti henkilökuntaa ja siviilityöntekijöitäkin paikalla. Ja me rukoillaan Matin puolesta, että se paranee. Ja kerta kaikkiaan se ei parantunut. Ja mä läksin sieltä, se oli upseerikerholla se tapahtuma ja menin ja jupisin Jumalalle oikein ankarasti. Mitä varten sä jätit mut tämmöisessä hetkessä yksin, että nyt me joudutaan ihan häpeään. Ja Herra puhui mulle ja sanoi, älä nyt vielä hätäile. Oota vähän, ei tämä ohi vielä. Seuraavana päivänä oli sen alueen koulujen jalkapallomestaruuskilpailut ja se Matti oli hyvä pelaaja. Ja se ei voinut kuin istua opettajan vieressä, siellä se oli just siitä pienestä helluntai-seurakunnasta se opettaja. Ja yhtäkkiä opettajalle siihen Jumalan henki jotenkin laskeutuu, niin se sanoi, että Matti, kokeile, voiko tehdä näin? Ja Matti teki. Matti, kokeile, voiko tehdä näin? Ja Matti teki. Matti, lähde Jeesuksen nimessä juoksemaan. Ja lähti. Ja tiedättekö, melkein oli jonoa, kun ne tuli Jeesuksesta juttelemaan.
se henkilökunta mun kanssa. Kuulkaa, sanassa on voima todistuksena, mutta siihen tulisi liittyä Kristuksen teot mukaan. Myöskin sairaiden kohdalla. Mä voisin näitä kertoa pitkin matkaa elämäni varrelta ja vedänpä yhden vielä. Olin yhdessä ehtoolliskokouksessa ja sinne tuli kyynärsauvojensa kanssa August Paunaharju-niminen vähän vanhempi mies. Ja sitten oltiin jo ehtoollisen jälkeen rukouksissa. Siihen aikaan oli vähän niin kuin polvirukoukset muotia. Ja mä kuuntelen yhtäkkiä, kun mä siellä polvillaan penkkiin välissä, että mikä ihmeen mekkala tuolta edestä kuuluu sieltä, missä sairastuolit. Ja nämä oli ihan. Nousen katsomaan, niin Paunaharju hyppii siellä ja heiluttelee sauvojaan, eikä koskaan hakenut niitä takaisin. Jeesus teki uutta. Mä tiedän, tämä on mulle kamala paikka puhua näitä, sillä mä en haluaisi herättää, voisiko sanoa, sellaisia tuntemuksia, että sitten ihmiset pettyy, jos ei niille tapahdukaan mitään. Ja mä oon ollut Jumala edes kipeästi siitä. Mutta sitten mä oon kuitenkin sanonut, Herra, mä julistan sua siitäkin huolimatta sellaisena kuin sä olet. Ja tämmönen sinä olet. Kiitos Jumala. Tämmönen on Jeesus, ei se ole muuttunut. Se on jossain täällä päässä se vika, jos jotain ei tapahdu. Sitten entäs voimateot? Mun tyttäreni olivat vanhimmat kaksi niin semmoisessa hengessä, että ne oli aika kantturassa uskoasioihin. Sitten ne sanoo mulle kerran, me ei uskottaisi näitä asioita yhtään, ellemme me olisi olleet siinä kokouksessa. Meidän perheessämme siinä kokouksessa oli selvä, mistä puhutaan. Se tapahtui Porissa. Tynjälän Pentti oli saarnaamassa. Ja yhtäkkiä kesken saarnan hoippuu nuori mies kohti saarnastuolia ja Penä sanoi jälkeenpäin, että hän ajatteli, että nyt taisi tulla vähän ongelmia. Mutta ei siinä mitään ongelmia tullut. Se pysähtyi ja jotenkin vaisusti kyseli, että voitteko rukoilla mun puolestani. Penä pani sen polville ja alttarille ja pyysi vanhemmistoveljet ja meidät saarnaajat siihen mukaan. No, me oltiin kyllä ihan tyhjän panttina siinä. Penä nosti käteensä ja alkoi siunaa sitä, kuulkaa, niin riivaa ja lähti siitä miehestä hirveästi huutaa ja ulos sillä lailla, että kun se mies oli polvillaan tossa, ja tällä on monta todistajaa, se liukui 2 metriä näin siinä, ilman kenenkään käden koskettamatta siinä rukousalttarilla ja putosi maahan ja mä ajattelin kuolikse. Sitten hetken päästä se nostaa kätensä sieltä ja sanoo, kiitos Jeesus. Kyllä se uskoon tuli. Me emme uskoisi, ellemme olisi olleet siinä kokouksessa. Kuulkaa, jospa meillä olisi usein niitä siinä kokouksessa kokouksia. Se on todistus. Jumalan sanaa julistettiin ja Jumalan teot ilmestyivät. Tätä on Uusi testamentti. No sitten mä vielä menen tuohon Pyhällä Hengellä täyttymiseenkin. Mulla on hyvä kaveri, jolla on erikoinen armoitus rukoilla sen niin, että ihmisiä täyttyy Pyhällä Hengellä. Mikä se salaisuus? No tietenkin siinä on jonkunlainen lahja, mutta hän sanoi näin. En minä tiedä, onko mulla mitään lahjaa. Siis mä pidin yhdessäkin kokouksia yhteen aikaan, kun hän oli vähän tuntematon, niin kuljetin mukana, niin joka kerta ainakin 10 täyttyi Pyhällä Hengellä ekaa kertaa.
niin sä sanoit, mä vaan näytän Jumalan sanasta, yritän viedä ne ihmiset Golgatalle, ristin juurelle, että ne ymmärtäisi, mitä Jeesus on tehnyt niiden puolesta. Ja jos ne ymmärtää sen, niin ne täyttyy helposti Pyhällä Hengellä. Sana ja teot. Evankeliumissa on kysymys sanojen ja tekojen ilmestymisestä. Viimeiseksi mä puhun vielä jonkun sanan Israelista, jos sallitaan. Salliksä Tomppa mun puhua siitä? Joku vaisu aamen kuuluu tänne asti. Hyvä. No niin. Sana todistaa ja Jumalan teot. Jeesus sanoi näin juutalaisista. He kaatuvat miekan terään, heidät viedään vangeiksi kaikkien kansojen sekaan ja Jerusalem oleva pakanain tallattavana. Kaikki tämä tapahtuu, eikö niin? Toisen juutalaiskapinan jälkeen vuonna 135 juutalaiset karkotettiin Jerusalemista, etteivät saaneet tulla edes näköetäisyydelle. Heidät karkotettiin ympäri maailmaa, kaikkien kansojen sekaan. Tässä ei siis voida puhua siitä Babyloniin viemisestä, koska silloin ne karkotettiin vain Babyloniin tai sen lähialueille, kaikkien kansojen sekaan. Ja se on tapahtunut, eikö ole? Sana ja se, mitä tapahtui, pitää yhtä. Jerusalemin oleva pakanain tallattavana. Sana tallata hebreassa tarkoittaa myöskin olla jonkun vallan alla. Ensin roomalaiset, bysanttilaiset, hetken jopa persialaiset, arabit, ristiretkeläiset, egyptiläiset, turkkilaiset ja lopuksi britit hallitsivat Jerusalemia. Okei, no mitä sitten Jeesus sanoi? Kunnes pakanan ajat täyttyvät. Toisin sanoen siihen tulee stoppi tähän hommaan. Se muuttuu se asia. Pakana kansat hallitsevat Jerusalemia siihen hetkeen, kun Jumalan kunnes on astunut voimaan. Ja se astui 1948 voimaan. Ja vielä vahvemmin 6 päivän sodan jälkeen. Ajatelkaa. Tämän pitäisi todistaa jokaiselle ihmiselle. Koskaan ei ole tapahtunut mitään sellaista maailman historiassa, että joku kansa on ollut ympäri maailmaa siroteltuna kaikkiin kansojen sekaan. Ja sitten yhtäkkiä he tulevat takaisin omaan maahansa. Ja vieläpä alkaa puhua kieltä, jota ei oltu puhuttu 2000 vuoteen, alkavat puhua omaa kieltänsä. Ei koskaan ole tapahtunut. Ei koskaan. Mä nyt otan esimerkin, niin jotkut munkin tuntemat ihmiset yrittää vielä niin kuin elvyttää romanikieltäkin, että sitä alettaisiin puhua. En tiedä mikä on Tompan käsitys, mutta luulen, että se ei elvy. Se mikä on unohtunut, on unohtunut. Jotkut vanhemmat osaa, nuoremmista, joita mä oon haastatellut, ei kukaan. Mutta 2000 vuotta. Ja sitten, mikä kaikkein ihmeellisintä, kun, ja sitten rupeaa jo päättelemään, Herra puhuu Hesekielin 36:24 israelilaisille, minä otan teidät pois pakanakansoista ja kokoan teidät kaikista maista. Jälleenkin, ei siis Baabelista, vaan kaikista maista. Tämän on pakko olla jotain muuta kuin Babylonian pakkosiirtolaisuuden loppuminen. Se on se, minkä me näemme. Kaikista maista ja tuon teidät omaan maahanne.
No jees, sen me jo käsittelimme. Mutta sitten sanotaan, minä vihmon teidän päällenne puhdasta vettä, että te puhdistettu, minä annan teille uuden sydämen, uuden hengen. Henkeni minä annan teidän sisimpäänne. Kun he palaavat, alkaa herätys juutalaisten keskuudessa. Kuulkaa, siihen asti voi sanoa, että Israelissa oli vuonna 1947 Syvännön Kaarlon puheiden mukaan, ja hän tunsi asiat hyvin, 3 perhettä, jotka uskoi Jeesukseen juutalaisina. Repikää siitä, 3 perhettä. Kun minä perheeni kanssa menin sinne vuonna 1987, laskettiin niin messiaanisia juutalaisia olevan 3000. Kun uudelleen menin sinne Raamatun kääntäjien koneen isännäksi ja vaimo emännäksi 2004-2005, laskettiin messiaanisia juutalaisia olevan 13 000. Kun sitten vuonna 2014 menin hebrealaisen yliopistoon vierailevaksi tutkijaksi, niin se lukema oli 23 000. Nyt se on noin 30 000. Jos lähdetään vaikka jostain vuodesta 1987, jolloin niitä oli 3 000, niin se on siis 10-kertaistunut. Jos Suomessa olisi tapahtunut jotain vastaavaa, niin helluntalaisia, joita oli vuonna 1987 noin 45 000, niin jos se olisi 10-kertaistunut, niin olisi lähes 500 000 helluntalaista. Vapaakirkollisia oli siihen aikaan, jos puhutaan varsinaisista jäsenistä, noin 10 000, niin niitä olisi tällä kertaa 100 000. Jos täällä olisi tapahtunut samaa kuin mitä Hesekiel sanoo Israelissa tapahtuvan. Halleluja. Sana ja teot. Sana ja Jumalan teot todistavat Jeesuksesta. Se on erikoinen, kun juutalainen tulee vakuuttuneeksi siitä, että Jeesus on Messias, niin se reaktio on erikoinen. Se tekee parannuksen ihan automaattisesti, melkein aina. Kun suomalainen tulee vakuuttuneeksi, että Jeesus on Jumalan poika, niin se ei tee enimmissä tapauksissa yhtään mitään. Jatkaa samassa syntielämässä kuin ennenkin. Enimmäkseen. Mä oon oikein miettinyt, mistä se johtuu. En mene sanomaan, vaikka on omia ajatuksia. Jeesus kuitenkin sanoo, uskokaa, tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi. Parannussaarnat, uskoon tähtäävä saarna oli Jeesuksen huulilla. Pietari sanoi selvästi, tehkää parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhittäisi pois. Jeesus sanoi, parannusta syntien anteeksi saamiseksi on julistettava. Näin se on. Nyt on rahkonen. Voi sanoa niin kuin pienenä leikittiin intiaania ja voi sanoa, että olen puhunut. Tomppa tuossa rukoilee näiden lampaiden puolesta. Isä, me kiitetään tästä armon päivästä, jonka meille antanut. Ja Herra, me kiitetään siitä, että olemme saaneet olla kirjoitusten äärellä. Herra, todella meillä on myöskin isona teemana on avoin raamattu. Ja meillä ollaan saatu olla avoimin sydämen tämän avoimen raamatun kirjoitusten äärellä. Ja Isä, kiitos sinä itse luet
meitä itse kutakin kuin avointa kirjaa. Herra ja Isä, kiitos, että Herra jollakin tavalla sinä selailet elämämme lehtiä ja sivuja. Isä, kiitos, että kenties tänään jonkun ihmisen elämässä uusi lehti käännetään. Uusi sivu käännetään. Ja Jeesus, sinä olet siltä osin myöskin tekojen Jumala, että sinä olet uusien alkujen Jumala. Ja tänään tahdot antaa uusia alkuja meille itse kullekin. Isä, me kiitetään tästä hienosta päivästä ja kiitetään siitä armosta, etuoikeudesta. Olemme saaneet olla avoimen Raamatun äärellä. Herra, kiitos, sanasi puhuu. Sanassasi on voima. Isä, sanasi luo uutta meidän elämässämme. Kiitos, yhdenkään ohitse et käy. Herra, kiitos Pauli veljestä. Kiitos hänen vaimostaan, hänen perheestään, hänen elämästään, hänen palvelutyöstään ja tehtävistään. Kiitos ystävyydestä, kiitos toveruudesta, kiitos veljeydestä. Kiitos, saamme tänään siunata toinen toistamme Jeesuksen nimessä. Amen.
sulle kunniaa, vain sulle kunniaa. On onnellinen vaeltaja, käyn maailmasta parempaa. Ei siellä tuskaa, ei vaikeuksia, on kirkas määrä matkallaan. Saan nähdä Isän taivallisen, ei enää tarvis harhailla. Käyn yli virran voittajana ja olen vihdoin kotona. Pien kaiku laulu vapaudesta, saa luonnon rauhan sieluni. Kunnia suuri kansan olla, nyt elää saan ja iäti. Saan nähdä rakkaan vapahtajan, hän kerran kuoli tähteni. Käyn yli virran voittajana ja olen vihdoin kotona. Saan nähdä rakkaan vapahtajan, hän kerran kuoli tähteni. Käyn yli virran
Sinä tiedät kuinka kaipaa. Koko maa sinun tultas. Sitä, jota ei voi tyynnyttää, joka puhdistaa. Sinä tiedät, etten parantaa itseäni koskaan voi. Siksi pyydän, saavuthan taas, pese liikani pois. Voi jospa antaisit jo taivaasta tulla, vain sinun veresi mut puhdistaa. Vain sinun luoksesi mä haluan tulla, mihin muuallekaan. Kuka muu minut voi uudistaa? Sinä tiedät kuinka kaipaa. Koko maa sinun tultas. Sitä, jota ei voi sammuttaa, joka puhdistaa. Sinä tiedät, etten parantaa itseäni koskaan voi. Siksi pyydän, saavuthan taas, pese liikani pois. Voi jospa antaisit jo taivaasta tulla, vain sinun veresi mut puhdistaa. Vain sinun luoksesi mä haluan tulla, mihin muuallekaan. Kuka muu minut voi uudistaa? Voi jospa antaisit jo taivaasta tulla, vain sinun veresi mut puhdistaa. Vain sinun luoksesi mä haluan tulla, mihin muuallekaan. Kuka muu minut voi uudistaa? Mihin muuallekaan, kuka muu minut voi uudistaa? Viimeisin voimin taas eteesi käy. Ilta laskeutuu kaupunkiin. Viimeisin voimin taas eteesi käy. Olen kulkenut uuvuksiin. Minä huudan varjoista maan. Vaadin toivoni lunastajan. Käsisi suuriin, o Jumalani, tahdon antaa nyt henkeni. Viimeisin voimin taas eteesi tuon.
päivän jokaisen askeleen. Viimeisin voimin taas luoksesi tuun, pienen ihmisen särkyneen. Minä huudan varjoistamaan, panen toivoni lunastajaan. Käsisi suuri, o Jumalani, tahdon antaa nyt henkeni. Minä huudan varjoistamaan, panen toivoni lunastajaan. Käsisi suuri, o Jumalani, tahdon antaa nyt henkeni. Syvyydestä minä huudan sinua, Herra. Kuule minun ääneni. Syvyydestä minä huudan sinua, Herra. Kuule minun ääneni. Pimeydessä minä kaipaan valoa, Herra. Kuule minun ääneni. Pimeydessä minä kaipaan valoa, Herra. Kuule minun ääneni. Kuule minun ääneni. Erämaassa minä etsin elävää vettä. Kuule minun
itse keskellämme. Hän pyhän ilmapiirin luo, kasvonsa kertoo rakkaudestaan. Mä kiitokseni hänelle tuon, laulan halleluja, halleluja, halleluja. Laulan halleluja, halleluja, halleluja. Hän pyhä uhri karitsamme sovitti koko maailman. Saa synnin orjat vapautuksen. Verensä kallis puhdistaa. Laulan halleluja, halleluja, halleluja. Laulan halleluja, halleluja, halleluja. Lunastettujen kanssa kerran edessä valtaistuimme.